Koni kompastuu. Ohjat tuntumalla. Nyt seiso jalustimilla. Kevyt istunta. Pylly irti penkistä. Pylly irti penkistä. Noja vähän viivi eteenpäin ja pylly irti penkistä. Noniin. Sehän on hyvin. Hyvä Iida. Jatka laukkaa. Hyvin. No nyt pidät sen kontrollissa siellä, Viivi. No, joo, nyt se vaihtaa sitä laukkaa, niin aseta sitä vähän sisäänpäin. Sisäpohja vastassa siellä. Kato, että se laukkaa. Jatka laukkaa, jatka laukkaa. Iida sieltä nostaa laukan kerran vielä.